Hyvää huomenta kaikki ja lämpimästi tervetuloa tänne Kuopioon yhteiskehittämispäiville. Nyt en ole ihan varma, onko laskuissa sekaisin vai oikeassa, mutta nämä on ainakin 17 yhteiskehittämispäivät tässä Lappeenkauden aikana. Mä oon Päivi Petrelius, Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta, lastensuojelun kehittämispäällikkönä siellä, ja olen tässä Lappeenkaudella vastannut näistä avohuollon kehittämiskokonaisuuksista, eli systeemisen lastensuojelun toimeenpanon tuesta ja sitten tästä perhetyö- ja perhekuntoutusosiosta. Mutta tosi kiva nähdä teitä täällä. Meitä on kaiken kaikkiaan näille päiville ilmoittautunut semmoinen 160-170 ihmistä. Osa meistä on siellä netin takana toisella puolella, mutta meitä on paikan päälläkin täällä ilmoittautuneita yli 100, mikä on tosi kiva juttu. Ja me ollaan järjestetty nämä päivät siten, että Isolla on ollut päävastuu ja THL on ollut tässä yhteistyökumppanina. Ja nyt mä annan sitten Tarja Kauppilalle puheenvuoron. Kiitoksia Päivi ja Tarja Kauppila Isosta ja lämpimästi tervetuloa tähän tilaisuuteen niin siellä etäyhteyksien päällä kuin täällä päässä kuin täällä livenä Puijon sarvessa. Näiden päivien nimi on mielenkiintoinen, kohtaa minut, ei tarkoittanut minua. Oikeastaan teidän piti kohdata täällä Malisen Päivi meidän firmasta, erityisasiantuntija, joka on tehnyt erittäin aktiivista ja ahkeraa työtä näiden päivien järjestämiseksi erittäin tunnollisesti, ja harmi, että hän ei tänään eikä huomenna pääse itse näistä päivistä nauttimaan, mutta me Päiville päivistä kyllä juoruamme. Mä toivon, että nämä päivät antaa teille ajattelemisen aihetta, mutta myös energiaa ja voimaa kehittää sitä omaa työtä eteenpäin. Mulla on ilo ja kunnia pitää näiden päivien viimeisiä asiantuntijapuheenvuoroja sitten huomenna iltapäivällä, jossa aion puhua kunnioittavasta kohtaamisesta ja sillä tavoin ikään kuin kuroa umpeen tämän kaksi päivää, mitä me teemme, kun me kohtaamme kunnioittavasti. Mutta nyt hyvin kunnioittavasti lausun omasta puolestani ja yhteistyökumppaneiden puolesta päivät avatuksi, ja sitten tulee varmaankin käytännön ohjeita. Kiitos.